No niin. No niin, nyt mun pitää crack dealeri beat apata. Eli terve vastaan. Ilman tervaa. Mikäs toi on? Hei. Se on tähti. Miksi tää on joku poliisi? Mikä toi on? Miksi toi on maailma? Koska se on kaveri, sen ei tehnyt mitään hakata toi. Tuo näyttää tärkeältä. Se on huumendealer, sun pitää mennä tappamaan se. Mie nyt... No. Joo, no... Älä nyt... Joo. Nyt se spamnas käteen tollanen. Noin. Mä beat appasin sen. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front-yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Ai joo, tää jatkuu vielä tää missio. Sä lähdet miettää mun muistakseni talon, joka on ihan täynnä niinku jengiläisiä. Fail. Sä voit ottaa tää pesäpallon tosta. Mitä sitä? Se varmaan hävisi. Tuo Leevi osaa. Se on sun kaveri, sanottiin. Sä alat tulla sieltä kameli. You are too far away! Missä helvetissä se on? Stuu täältä! Missä helvetissä se on? En tuoda ton mailan tosta. Ettei jää noihin jumiin. Voit ottaa vaikka auto, et sä pääsee sinne sisälle. Mitäs tossa tapahtui nyt taas tästä? Se meni, se toi kaveri käveli äsken oven läpi, se. Jos sä olisit seurannut sen kokonaan, niin sä olisit kyllä ihmetellä. No niin, nyt me... Se kaveri tuli ulos sieltä autosta, sitten toi rider niinku otti forcella täällä ilmaa ulos. Pitäis mun nyt noista autosta ja mennä tonne? Tiesin sen. Otat mailan esiin vaikka näin sitten. Toi on ihan valossa. Että on spreimaalinen siihen. Crack dealer. Sä niinku tappaat sun kaverias, kun se auttaa sua. Siin yhdessä vaiheessa sais melkein henki hieveris, niin toi löi tota. Just tolleen. Kato nyt se ei hyökkää sun kimpuun toi crack dealer. Noniin. No, mennäänpä nyt makean taloon takaisin. Eikö hyvä, jos sunkin nimi olis makea? Niin, nyt otetaan tästä tää mun Lamborghini Gallardo. Millä rahoilla sellaisenkin? Näillä mitä mä olen. 200 maksaa uusi Lamborghini kallo. Minne? Helvettiin sattuneet. Tännepä tänne. Yks sormi ohjausta. Huomaa. Se ei kannata. Katos. No ei mitään. Mä en minne halua, mutta olet väärän paikka. Eikö mun tänne kolmioon pitäisi? Joo, sä menit ihan väärin. Sä oot 5 kilsaa taas ihan väärässä suunnassa. Darius Fontaine, call me today.
change your life. Promise. Call 1-866-FACE-FEAR. Nyt me mennään kuule kävelleen vaikka sinne. Tuut se sieltä vai et? Se on koko ajan siellä vieressä. Ja nyt meidän pitäis nähdä tosta toi, missä sitä mun kaveri tulee siellä. Ja näin tyylikkäästi ympyrä kiertää. Pitääkö mennä maailman ympärys maskeja, että päästään tästä yhä taloa? Onko naapurissa se Noin! Nyt Leevi passas missionit ja sitten nähdään taas ensi kerran. Okei, me ei nähdä, me vaan kuvataan videolla. Leevi näkee. Joo, no. Tää video menis loppuun nyt tai kohta tai... Joo, ei mitään paniikkia, Leevi. Missä on pannukakkua?